Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta kaikille. I am olen Tuija Robbins and we welcome all of you into our meditation process. Toivotamme teidät kaikki lämpöisesti tervetulleeksi mietiskelyprosessiimme. We are sorry that we are a little bit late. We have these continuous problems, technical problems. Olemme pahoillamme, että olemme vähän myöhässä. Meillä oli taas näitä tuttuja teknisiä ongelmia. I just remind you that our technical master Michael is not here. Huomautan, että meidän tekninen mestarimme Michael ei ole nyt täällä. So let us go directly into our next country. Menkäämme nyt suoraan tähän seuraavaan maahamme, and that is Peru. Ja tämä on Peru. I think that every one of us know Peru. Oletan, että jokainen meistä tietää Perun. It is that country against the Pacific Ocean in the southern America. Se on se maa, joka on tyyntä valtamerta vasten ja tuolla Etelä-Amerikan mantereilla. Here we see the flag of Peru. Tuossa näemme Perun lipun and where it is situated ja mihinkä se sijoittuu. It has about 31 million people, jotakuinkin 31 miljoonaa on väestöluku. Its official language is Spanish, over 84%. Pääkielenä on Espanja yli 84%, and then Quechua, maybe we all have been hearing about this native language Quechua, which is over 13%. Ja sitten Quechuan kieli, jota on yli 13%. Its neighboring countries are, sen naapurimaita ovat Ecuador, Colombia, Brazil, Bolivia and Chile. Naapurimaita ovat Ecuador, Colombia, Brasilia, Bolivia ja Chile. Here we have the topographic map, and you see that Peru is basically, we can say that it is mountainous. Periaatteessa voimme tuosta typograafisesta kartasta sanoa, että se on täynnä vuoria. So this row of mountains is the famous Andes, ja tuo vuoristojono on nämä kuuluisat Andit. But then interestingly it has 2/3 of this area also covered by the Amazon. Mutta sitten 2/3 jopa on Amazonin, tuon suuren joen täyttämää. And isn't it interesting that how huge is the river Amazon? Ja eikö olekin mielenkiintoista, kuinka mielettömän suuri on tuo Amazon virta. That is from the city Lima, which is the capital city. Ja tämä on sitten taas Limasta, joka on pääkaupunki. It is a million city. Se on miljoona kaupunki, and as in Mexico City, here too the problem of clean air is nowadays growing problem. Ja nyt samalla lailla kuin Mexico Cityssä, niin tuo puhtaan ilman ongelma on kasvava Limassa. And those who have been visiting in Peru, you know that the car level or how old they are, if that has not drastically changed in few years, there is a huge amount of very old cars, and they are really polluting air. Lima tai Peru yleensäkin on samalla lailla kuin tuolla muualla Etelä-Amerikassa ongelmana on tuo vanha autokanta, jotka todella sitten saastuttavat ilmaa. And as I'm sure that all of us, we know that Peru, like these areas of
Southern America, they are full of old ruins. There are some images, satellite images by NASA, which is telling that only that only 15 to 20% has these ruined be discovered in the jungle. NASAn satelliittikuvista päätellään, että vain 20% näistä vanhoista jäänteistä, jos asutuksen jäänteistä on vain löydetty, taikka niitä löytyy tuolta viidakosta, but they are in difficult areas, so the investigators and scientists has not been able to go there, but there are all over the Southern America those ruins. Mutta satelliittikuvat todellakin kertovat, että näitä jäänteitä on ympäri Etelä-Amerikkaa, mutta ne ovat niin vaikeakulkuisten osuuksien päässä, että tiedemiehet ja tutkijat eivät ole kaikkialle vielä pystyneet menemään. And also that how quickly the jungle is growing, so these are bigger ones which are mapped by satellite images, but then what this whole jungle is covering, we don't know. We know that in Southern America has been this first outpost of a hierarchy, the Temple of Ibis. So I'm sure that in the future that is going to be discovered, that the old, very old inhabitants in these areas. It says that the earliest proof of human presence goes to 9,000 years ago before the Christ, and we know that this is ridiculous number. Tiede sanoo, että noin 9,000 vuoden päähän menee nämä ihmisasutusten jäljet, mutta se on naurettavaa, sillä me tiedämme, että tuolla alueella on ollut hierarkian ensimmäinen ulkoinen paikka, jota sanotaan Ibetsin temppeliksi, eli tulevaisuudessa varmasti nämä sitten löydetään. When we go to this very bloody history, let us start from that time when the Spaniards came in. Kun nyt menemme tuohon hyvin veriseen historiaan, niin mennään siihen, missä espanjalaiset tulevat. So 1300s to 1500s, the Incas were very powerful, and it had a huge Inca state. It covered more than Peru area. Kun menemme tuohon 1300-1500-luvulle, silloin Inkoilla oli tämä valtaisa vahva Inka-valtio, joka sitten meni suuremmaksi kuin tämä varsinainen Perun raja. You remember also that the Mayans were the other, and Aztecs were the other powerful states. Muistan, että Aztekit ja Mayat olivat muita näitä vahvoja valtioita. But then the Spaniards came in 1500s, and Francisco Pizarro is the one of the famous Spanish names which captures the Inca emperor. 1530 luvulla Francisco Pizarro, varmasti muistatte nimeen, hän sitten kukisti Inka-hallitsijan. And so we went until 1821 when it was declared the independence from the Kingdom of Spain. Ja 1821 sitten julistettiin Espanjan kuninkaasta itsenäisyys. And then there has been various changes, ja sen jälkeen on ollut erilaisia muutoksia, but it is interesting if you think about all of the states of the world, that in Southern America these states are they are the oldest what we find on planet. Mielenkiintoista on todeta, kun vertaamme maailman
mittakaavassa, että Etelä-Amerikassa on vanhempia maailman valtioita. So maybe it tells about the energy of the IBS, ancient IBS. Ehkä se kertoo sitten tuon IBESin muinaisesta vaikutuksesta. But because of the Spanish touch, we have a lot of in architecture the Spanish style. Jos katsomme arkkitehtuurisesti, niin me näemme ympäriinsä tällaista espanjalaista vaikutusta. This is the Congress in Lima, Congress House, ja tässä on kongressitalo Limassa. And just few images about that Spanish touch or style. Tässä muutamia kuvia vain tästä espanjalaisesta vaikutuksesta. But then when we go into the mountains, mutta sitten kun menemme vuoristoille, here we see the typical housing on the mountains. Ja tässä näemme tämmöistä tyypillistä asumusta taas tuolla edelleenkin vuoristoissa. So the difference are huge. Tästä näemme, että nämä erot ovat valtaisat. Then here we have the president Ollanta-Humala. Ja tässä näemme presidentti Ollanta-Humalan. The terror threat is general in Peru. Ja tuo terroriuhka taas Perussa on tällaista keskivertotasoa. But then when we think about the history, mutta kun nyt ajattelemme historiaa, I was just taking only few images and I'm again recommending everybody to study a little bit Peru and Google this vast history and the amazing things which are left behind those stones, carved stones. Suosittelenkin kaikille teille googlettamaan Perua ja vähän opiskelemaan, sillä ei millään voi tehdä oikeutta tälle rikkaudelle. Täällä minulla on vain ihan muutamia kuvia. And this is this interesting figure which is called Quetzalcoatl, the plumed serpent, the feathered serpent. Tämä on Quetzalcoatl, tämä mielenkiintoinen olento, joka on sulkakäärme, or rainbow serpent, taikka sateenkaarikäärme. It refers to Christ, ja tämä viittaa Kristukseen. And here we have this from different eras, huge amount of ceramic work, eri aikakausilta todella suuri määrä kaikenlaista keraamista työtä. And this typical art, ja tämmöistä tyypillistä taidetta. This sun king or sun being, ja tämä aurinkojumala, God Nayablab or Quetzalcoatl, the one who is coming from the sun. Tämä olento, joka tulee auringosta, God Nayablab. And he is in this image in his boat. And let us compare the Egypt, the Ra and his boat. Ja tämä aurinkojumala tässä on hänen veneessään samalla lailla kuin Egyptissä on aurinkojumala Ra veneensä kanssa. And here is this beautiful weaving style, ja tässä tätä kaunista kudontataidetta. Well, there are much more, on hyvin paljon enemmän. But let us have this flavor of the streets, ja tästä tämmöistä pientä makua, mitä on kaduilla. In these cities it is very typical way of going to these food markets, ja tämä on hyvin tyypillinen tapa mennä näille ruokamarkkinoille and eat in that sense outside, ja tällä lailla syödään ulkona. In Lima and the bigger cities, Peru is also very famous of its
delicious food. Ja Peru on myös hyvin kuuluisa tästä maukkaista ruuistaan eri kulinaristisista paikoista isoissa kaupungeissa. And this is really lovely image. Ja tämä on ihana kuva. Laama also gives a smile. Tämä laama antaa meille myös hymyn. Look at these different styles of the hats. Ja katsokaa näitä erilaisia hattumalleja. So it's almost everybody, when we think about the countrysides at least, that the Peruvians have hats. Melkeinpä kaikki Perussa, niin heillä on hattuja. And very sweet ones, ja hyvin suloisia. And we see the very colorful tradition ja hyvin värikästä traditiota. And of course these very warm hats of llama threads ja lämpöisiä hattuja laaman langasta. And when we think about people, it is very multi-dimensional, multi-ethnic nation. Jos ajattelemme ihmisiä, taas on maa kyseessä, joka on hyvin multi-etninen, monietninen, but believe or not, it's 79% the blood heritage is telling about Native American heritage. Yli 79% tuo verilinja todistaa tuon yhteyden alkuperäis-Amerikan intiaaneihin. And here is some tribes from and the housing also from the Amazon. Ja tuossa näette tuota Amazonin viidakon kulttuuria. And this is very typical image again. Ollantaytambo, very famous historical place. Ja tämä on hyvin tyypillinen kuva Ollantaytambosta, joka on yksi historiallinen paikka. But then when we think about the education, jos ajattelemme taas tuota lukutaitoa, it is said that over 96% is the literacy rate in urban areas. Sanotaan, että 96% on sitten urbaaneissa paikoissa tuo lukutaitoisuus and 80% in rural areas ja sitten maaseutupaikoissa 80%. But my experience has been that I have this kind of sense that it is not so high in rural places. Minusta itsestäni tuntuu, että lukutaitoisuus ei ole niin korkea näissä maaseutupaikoissa. But then anyway, primary and secondary education are free and compulsory. Mutta sitten tuo perus- ja toisen asteen koulutus on ilmaista ja pakollistakin tällä hetkellä. So maybe when we think about these children around 15 years and so, that is the literacy rate. Ehkä tämä lukutaitoisuus kuuluu näille lapsille, joka on tuon ikäistä 15-vuotiaista ja niin edespäin. Then there are very many traditional religious traditions. Ja sitten on hyvin paljon tämmöisiä uskonnollisia traditioita. As we can guess, the Peru is Christian country, ja kuten voimme arvata, Peru on kristitty maa. So over 82% Catholics, yli 82% katolisia. But then it has this very strong tradition to the sun, as mentioned. Mutta sillä on hyvin tämmöinen rikas ja hyvin vahva yhteys aurinkoon. Tibetan says that all of those traditions who have a relationship with the sun, they are
those who have somewhat still been rooted to the IBS tradition. Hän kertoo, että tiibettiläinen kertoo, että kaikki traditiot, jotka ovat jollakin lailla, jolla on tämmöinen aurinkokulttuuri, niillä on edelleen yhteys tähän muinaiseen Ibetsin temppeliin. But then there is very much a shamanistic native tradition ja hyvin paljon tämmöistä shamanistista alkuperäistraditiota. But then a very strong Roman Catholic Church, mutta hyvin vahva roomalaiskatolinen kirkko, and also other Christian tribes, traditions ja muita kristittyjä traditioita. And these Catholic festivals are blend all over, ja nämä katolilaiset traditiot ovat sitten levinneet ympäriinsä, and Mary has a very powerful place, ja Marialla on hyvin voimallinen yhteys ja tuo ote Perussa. When we think about economy, Peru is all the time struggling with the big countries and very big companies has a lot of their branches in Peru. Suurilla kauppayhtiöillä on sitten tämmöisiä sivutoimistoja tai sivuliikkeitä Perussa, ja Peru taiteilee sitten hyvin paljon tämän suuren kansainvälisen kaupan kanssa. It is said that Peru is upper middle income country. Sanotaan, että Peru on tällaisen korkeamman keskivertotulon maa, but this and that it has high human development index, ja että sen tämmöinen inhimillinen kehityksen mitta on hyvin korkea. So it is a rising country nowadays. Se on tämmöinen nouseva maa nykyään. But it has huge amount of poor people. It has over 31% poor people, mutta sillä on aivan mieletön määrä köyhiä ihmisiä, yli 30%. But then tourism is one of the main income source. Mutta sitten turismi on tietysti yksi kaikista voimallisimmista tulolähteistä. It is said that over 1 million jobs is given by tourism. Sanotaan yli 1 miljoona työpaikkaa tulee turismin ympärille. Here we see the most famous place of Peru, which is Machu Picchu. Ja tämä on varmasti Perun kaikista kuuluisin paikka, Machu Picchu. And this it has a very beautiful quality. I have visited there a few times, and it is a fantastic place to meditate. Olen itse vieraillut tuolla muutaman kerran, ja siellä on edelleenkin aivan ihmeellinen energia ja paikkana upea, missä mietiskellä. But Machu Picchu is not the only one. Here is Ollantaytambo, which is said by the native people that it is even more sacred. Tässä on Ollantaytambosta. Machu Picchu ei ole suinkaan ainoa pyhä paikka, vaan paikalliset sanovat, että tämä Ollantaytambo on vielä pyhempi kuin sitten Machu Picchu. Then this amazing place, Sacsayhuaman. Ja sitten Sacsayhuaman, ihmeellinen paikka, which has been astonished the scientist how on earth these huge big stones have been moved. Tämä ihmetyttää tiedemiehiä, millä ihmeellä nämä mielettömät kivet on sitten siirretty. They are not coming from that place itself, that they have been exported. Ne eivät tule tältä paikalta, vaan ne on tuotu muualta. And that there is not even big
holes between the stones, ja ettei edes veitsi pysty menemään näihin rakoihin. Ne ovat niin tarkkaan leikattu. And this is Moray Inca ruins. Ja tässä on Moraynin Inka pyhät rauniot. And there are similar kind of places also in other places. Tällaisia samantyyppisiä paikkoja on sitten muuallakin. Well, here is the map again that you could study the Amazon River. Tässä vielä, että voisitte katsoa, mistä tuo Amazonin virta lähtee. You see that it is coming from the Andes. It's really amazing. Ja tämä Amazonin virta siis lähtee Andeilta ja menee läpi Etelä-Amerikan and flows through the Southern America, through Brazil, ja sitten menee tuon Brasilian läpi. And as said, these jungles are still almost untouched, 80% untouched, ja nämä Amazonin viidakot ovat 80% vielä koskemattomia. But then the very typical countryside is these high mountains, mutta sitten hyvin tyypillistä ovat nämä korkeat vuoret. And on those mountains, beautiful blue lakes, ja sitten tuolla vuorilla tämmöisiä ihania sinisiä or turquoise lakes, sinisen turkoosia järviä, and then this kind of doors, ja sitten tällaisia oven tyyppisiä kaivaumia. So they are not going anywhere, they just look like doors, so we may question what are they. Sitten tällaisia ihmeellisiä ovia, jotka ei siis johda mihinkään, ja voimme kysyä, mitä ne sitten ovat. And then Nazca. Ja nyt sitten Nazca. That also is these interesting animal kinds of figures and also those lines. Nämä eläimen kuviot tuolla korkealla vuorella ja erilaisia viivoja. What are they? Ja nämä on sitten kysymystä, mitä nämä ovat. Here we see some of them as well. And there are all kinds of theories and of course very much related to UFOs. Ja hyvin paljon erilaisia teorioita ja kuten tiedätte, niin liittyvät hyvin useasti ufoihin. And then it is said this is the oldest landline of the first pyramids and said the oldest civilization in America. I didn't find now that was that referred to this 9,000 years ago. I just don't believe it. Tässä sanotaan, että on Etelä-Amerikan vanhimmat pyramidit, Caral, mutta en löytänyt, että sanottiinko tässä, että ne menevät sinne 9,000 vuoden päähän, mikä siis ei pidä paikkaansa. So this is called Caral. And then Lake Titicaca, of course, is also one of the most famous places. Ja sitten Titicacan järvi on tietysti yksi näistä kuuluisimmista järvistä. Bolivia is sharing the lake. Ja Bolivian kanssa Peru jakaa tätä järveä. And it is a huge tourist place as well. Ja se on hyvin kuuluisa turistipaikka myöskin. And extremely beautiful. Ja erittäin kaunis. But then we will finish to these llamas, which are the source of the wool. Ja sitten laamat lopetamme tähän, jotka ovat sitten tämän villan lähteitä, and they are sometimes decorated very beautifully. And then it refers to these
great being Quetzalcoatl, ja silloin kun niitä koristellaan tälleen, ne liittyvät tähän Quetzalcoatliin, sateenkaarikäärmeeseen. And let us then repeat our problems. Vielä käykäämme läpi näitä muutamia ongelmia into our meditation work, jotta saamme kosketuksen tähän mietiskelytyöhömme and calling help, pyytääksemme apua. So the uneven income throughout the population, tämä tulojen epätasaisuus koko läpi väestön, over 30% people are poor, yli 30% ihmisistä ovat köyhiä. Water supplies and sanitation problems, vesiongelmia ja puhtauden saniteettiin liittyviä ongelmia. Then the pollution ja tuo saastuminen and also corruption ja myöskin korruptio. And in all the people, also the healthcare is problem in Peru because of these distances and wrong, difficult places to go. Ja se tietysti liittyy siihen, että on niin vaikea kulkuista tuo maasto, että sitten osa ihmisistä on tämän terveydenhuollon ulottamattomissa. Okay, I think now we have some image about beautiful Peru, and also we must remember the music, the Peruvian music from Andes. Ja sitten täytyy tietysti muistaa tuo kaunis perulainen andilainen musiikki. So let us go now into our meditation. Ja nyt menkäämme mietiskelyymme. And let us align with the group who is now meditating together. Virittäydymme ryhmäämme, joka mietiskelee tällä hetkellä yhdessä. And let us also align with our triangle groups. Ja virittäytykäämme kolmioryhmiimme. Visualize that we are forming a spiritual unit of service. Visualisoin nyt, että muodostamme henkisen palvelun yksikön. Visualize that interrelated triangle. Visualisoin nyt yhteen liittynyt kolmio, which is formed by hierarchy, new group of world servers, and men and women of goodwill, joka muodostuu hierarkiasta, uudesta maailmanpalvelijoiden ryhmästä ja hyvän tahdon naisista ja miehistä. And see yourself being a part of that triangle. Näe itsesi myös olevan osa tätä kolmiota. Visualize the triangle around the Christ and the Christ in the center. Näe nyt Kristuksen ympärillä oleva kolmio ja Kristus sen keskellä. It is formed by the avatar of synthesis, the spirit of peace and the Lord Buddha. Ja se muodostuu synteesin avatarasta, rauhan hengestä ja Herra Buddhasta. The Christ, the coming one, has promised to be at present if two or more would gather in his name. Kristus, hän joka tulee, on luvannut, jos 2 tai useampi kokoontuisivat hänen nimensä, siellä hän olisi läsnä. Let us gather in his name. Kokoontukaamme nyt hänen nimensä.
We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. And let us welcome his presence. Toivottakaamme hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. Let us respond to his vibrations. Vastatkaamme nyt Kristuksen värähtelyihin. Let us respond to the vibrations of the future, the nearing energies of the Lord. Vastatkaamme tulevaisuuden värähtelyihin, Herramme lähestyviin energioihin. In Christ everything is new. Kristuksessa on kaikki uutta. In unified sacrifice we leave personality will behind. Yhdistyneessä uhrauksessamme jätämme taaksemme persoonallisen tahtomme. And we follow him, ja seuraamme häntä. And we will ask, ja pyydämme. I know, O Lord, of life and love about the need. Touch my heart anew with love, that I too may love and give. Minä tiedän, oi elämäni rakkauden Herra tarpeen. Kosketa uudelleen sydäntäni rakkaudella, niin että myös minä rakastaisin ja antaisin. He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name, and with faith in the response, will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa pyydetään hänen nimensä vastaukseen uskoen, se tulee tapahtumaan. Let us remember what our Lord, Lord Maitreya has promised. Muistakaamme, mitä meidän Herramme, Herra Maitreya on luvannut. Let us now concentrate upon Peru. Keskittäytykäämme nyt Peruun, and let us call help. Ja kutsukaamme apua. In the name of the Christ and on behalf of humanity, we ask help and support to Peru and its people. Kristuksen nimessä ihmiskunnan puolesta me pyydämme apua ja tukea Perulle ja sen kansalle. And let us do that in our own words for a while. Ja rukoilkaamme ja pyytäkäämme hetki aikaa omin sanoin.
Let us ask healing for Peru and its people. Pyydämme parannusta Perulle ja sen kansalle. We ask support to Peru's poor people. Me pyydämme tukea Perun köyhille ihmisille. We call the forces of restoration. Me kutsumme jälleen palauttamisen voimia. We call the forces of enlightenment. Kutsumme valaistumisen voimia. And to the forces of reconstruction for aid for Peru. Ja jälleen rakentamisen voimia apuun Perulle. We asked the purpose of the soul of Peru to be established. Me pyydämme Perun sielun tarkoitusta rakentumaan and occultly demand that to happen, ja okkultisesti vaadimme sen tapahtuvaksi. See the Christ, the coming one, in the heart of Peru. Näe nyt Kristus, hän joka tulee Perun sydämessä. See the light of the Christ creating a unified, defending, protective wall of light around Peru. Näe Kristuksen valon luovan, yhdistyneen, suojaavan ja vartioivan valoseinävän Perun ympärille. Magnetizing all good and repulsing all negativity. Magnetisoiden kaiken hyvän ja torjuen kaiken negatiivisuuden. See that light becoming stronger and blending with the light of the neighboring countries. Näet tuon valon tulevan voimallisemmaksi ja yhdistyen naapurimaiden valon kanssa. See the Christ, the coming one, in the heart of every country. Näe nyt Kristus, hän joka tulee jokaisen maan sydämissä. And his light rising from every country and blending with the light of the other countries. Ja hänen valonsa nousevan jokaisesta maasta ja sulautuen jokaisen muun maan valon kanssa, so that it finally includes the whole planet, niin että se lopulta yhdistää koko planeetan. We
Visualize the united effort by hierarchy and by us. New group of world servers, men and women of goodwill. Näe nyt yhteinen ponnistus hierarkian ja meidän taholtamme, uuden maailman palvelijoiden ryhmän ja hyvän tahdon naisten ja miesten välillä. Let us bless Peru ja siunatkaamme Peru. And all the other countries and the United Nations ja kaikki muut maat ja yhdistyneet kansakunnat. Let us now meditate, visualize, invoke and sound the great invocation number 3. Mietiskelkäämme, visualisoikaamme, kutsukaamme ja lausukaamme suuri invokaatio numero 3.
our deepest gratitude to the Christ for his presence. Syvin kiitoksemme Kristukselle hänen läsnäolostaan. May the peace of Shambhala rest upon Peru. Levätköön Shambhalan rauha Perun yllä. And upon all the other countries. And upon the United Nations. Kaikkien muiden maiden ja yhdistyneiden kansakuntien yllä. Dearest friends, thank you very much for your participation and for your presence. Rakkaat ystävät, kiitämme läsnäolostanne ja osallistumisestanne. So we will continue on Thursday, the 3rd of March, ja jatkamme sitten torstaina 3. maaliskuuta, and then we have Angola in our focus. Ja vuorossa on sitten Angola. And that is again at 5 a.m. GMT. Ja aloitamme taas kello 7 aamulla. Now we wish you very good evening or day or night, afternoon, and welcoming you again in 2 days. Ja toivotamme taas teidät kaikki lämpöisesti tervetulleeksi 2 päivän päästä. Ja me toivotamme teille kaikille mitä parhainta, ihaninta päivää. So, namaste from Finland ja nyt namaste täältä etelästä.